Kyllä mä sanoin, että kyllä Tornios on isompi lentoasema. Onko toi se nestekaasukitara? Mikä nestekaasukitara? Markku Niirastola aina takseni. Eihän näitä hommia ruveta päin tekee. Edelleen keikka oli Tampereella. Että seuraavakin keikka näiden jälkeen on Tampere. Yes. Kaikki tuli ainakin ihan okei tulos. Vaikka sanois monelle miehelle saman asian, se ei onnistu. It's good. I will offer you some whiskey before bed. It's a deal. Tropical spice in a happy kitchen. Tropical spice. Bottles of wines in a happy kitchen. Bottles of wines. Sellainen positiivisuus, ennakkoluulottomuus, avoimuus, niin se ei ole perisuomalaista. Ja myöskin se perinteisesti suomalainen teollisuus ole tunnustanut luovia aloja sillä lailla tasavertaiseksi, että ei me olla oltu mukana niin kuin tekemässä rahaa. Vaikkakin maailmassa on ollut artisteja, joilla on paljon isompi liikevaihto kuin Suomen kansantaloudella. No siis Suomessahan on haastavaa olla muusikko. Se semmoinen, miten muusikoita tuetaan ja miten artisteja tuetaan, niin se on hyvin lapsenkengissä Suomessa. Toi tänne kiinni. Niin, että mikä mut toi tänne? No mut toi sellainen asia, että tässä on 2 erittäin mielenkiintoista bändiä, Mooncakes ja Kärtsy. Ja konsepti on jo siinä mielessä mielenkiintoinen, että tää on pakko kuvata.